No hei! Mä oon postaillut aika paljon second hand shoppailusta Pariisissa. Ja tässä olisi nyt yksi sellainen paikka, mistä mä haluaisin näyttää teille, tai minkä mä haluaisin näyttää teille, joka on tosiaan nimeltään Hippie Market, joka on tällainen aika vähän aikaa sitten avattu second hand kauppa. Sieltä löytää sekä vaatteita, asusteita että koruja niin kuin kaikilta vuosikymmeniltä, ja suurin osa niistä on käyttämättömiä. Mutta mennään siellä katsomaan, mitä siellä on. Eli esimerkiksi tässä on käyttämättömiä koruja 60-luvulta 80-luvulle asti. Ja nämä tulee siis ilmeisesti jonkun ihmisen kuolinpesästä, mikä on ehkä vähän freaky, mutta ei mitään. Nämä on täysin käyttämättömiä, täysin niin kuin hyvässä kunnossa olevia koruja. Se mikä täällä on siistiä on tosiaan se, että täällä on tosi laaja valikoima sekä miesten että naisten vaatteita. Ja täällä on siis niin kuin esim. Vaatteet järjestetty väreittäin. It's really pretty. Esim. Tässä on tällainen magee valkoinen nahkarotsi. Hinta on kyllä vähän suolainen, mutta toivossa on hyvä elää. Tästä tulee vähän mieleen ne lapsuuden semmoiset jouluneuleet, missä on tällaisia hienoja brodeerauksia ja kirkkaat värit. Täällä on tosiaan niin kuin aina esimerkiksi hameen niin kuin pituuden perusteella järjesteltyjä vaatteita. Esim. Tällainen aika kiva hame. Täällä on tällainen aika laaja valikoima tällaisia pitkiä mekkoja. Täällä on tosiaan myös kenkiä aika paljon. Nostalgie. Attention, il est bientôt 17h sur Nostalgie. Allianz, leader européen de l'assurance et täällä on väreittäin järjestelty näitä vaatteita. Ilmeisesti violetti on nyt tää tuleva juttu, koska täällä on aika tällainen suuri violetin värinen valikoima. Ja sitten niin harvoille ja valituille mieslukijoille tiedoksi, että täällä tosiaan on myös tällainen miesten oma osasto, mistä löytää vähän kaiken näköistä. Esimerkiksi hienoja tällaisia niin kuin, mitäs nää nyt onkaan? Tällaisia takkeja. Tän filmasi siis Georgiana. Ja kiitos paljon tästä kierroksesta. Mä haluaisin esitellä yhden hyvän idean seuraavaa Pariisin matkaa varten. Ja mä lähden varmaan itse ostoksille. Hei hei!